Tervehdys Höytiäisen rannalta, kotirannalta voisi sanoa. Asun tässä aika lähellä ja työskentelenkin näissä metsissä ja näillä rannoilla. Tervehdys myös linnuilta, mitä on tässä näkynyt ja kuulunut. Yksi ilta oli kalasääski tässä kalastelemassa ja tänä aamuna kuulin teeriä ja kuulin kaulushaikara puhalteli pulloon ja västäräkki keikutti äsken tuossa häntäänsä. Se on ilo, kun saa jakaa näitä kevään tulon tunnelmia lintujen ja luomakunnan kanssa. Tosiaan työskentelen niin, että kuulostelen luonnon ääniä ja joskus ne pääsevät sitten mukaan minun teksteihin. Kuikkaakin olen kuikan huutoa jo kuullut tänä keväänä ja kerran kirjoitin pienen mietiskelytekstin siitä inspiroituneena. Niin kuin kuikka järven syvyyksiin, kaipaan minäkin sukeltaa sinuun, Jumalani. Se oli kirjastani Suuren järven syvä hengitys. Olen tosiaan tietokirjailija, päätoimisesti koitan käyttää aikaani meidän luontosuhteen pohdiskeluun. Olen myös pappi, ekoteologi, retriitinohjaaja ja luontohengellisyyskouluttaja. Ja olenpa myös kansalaistoimija Täkäläisessä Kohtuusvaarassa liikkeessä. Kaikki nämä liittyy hengellisyyden kokonaisuuteen. Ja nyt olisi tarkoitus hetki jutskailla, miten luontohengellisyys voi limittyä pyhiinvaellukseen. Miten luontolähtöiset menetelmät ja luonnosta lumoutuminen ja maan kieli. Sellaisia olen viime aikoina miettinyt. Se maan kieli voisi olla sellainen uusi tai uusvanha kieli, joka liittyy Markuksen evankeliumin viimeiseen lukuun, jossa ylösnoussut Kristus lähettää meidät viemään ilosanomaa kaikelle luodulle ja myös uusin kielin. Aika monet kaipaa nykyään sellaista hengellisyyttä, joka ei olisi niin latvapainotteista, ei niin paljon sanoja, vaan vähemmän sanoja ja sanan selityksiä, enemmän hiljaisuutta, kehollisuutta ja luontoyhteyttä. Ja se maan kieli voisi olla sellaista, joka ammentaa siitä, mitä kokee ja kaikilla aisteilla aistii täällä luomakunnan keskellä. Se voi olla myös riittien kieltä, sellaista toiminnallista ja kehollista. Ja nyt tähän tullessani minä tein tässä pienen pyhän kehän. En tiedä näkyykö se miten hyvin, mutta minä tein tähän maahan pienen kehän niistä aineksista, mitä aallot oli heittänyt tähän rantaan. Ja teki mieleni tehdä sen näiden ihanien leskenlehtien, näiden pikkuaurinkojen ympärille. Pyhää kehää tehdessä voi mietiskellä esimerkiksi, että mikä minulle on erityisen pyhää tai rakasta tai kipeää juuri nyt. Minä vähän mietiskelin, miten vaikeaa ja ristiriitaista aikaa nyt eletään. Millaiset riittämättömyyden tunteet vaivaa. Mutta täältä rannasta löytyi paljon myöskin tällaista jo vihertävää. En siis ottanut mitään elävää, vaan ihan sitä, mitä oli aallot tähän heittänyt. Löytyi ihania vihreitä sävyjä, kevään sävyjä ja nämä leskenlehdet, ne on aika ihmeelliset. Jotenkin lohdullista ja rohkaisevaa. Tällaisen pyhän kehän voi tehdä pyhiinvaelluksen yhteydessä. Vaikka olisit yksin vaeltamassa, niin voit pysähtyä pohdiskelemaan jotain tärkeää asiaa näin kehollisesti. Tai sitten jos kuljetaan porukalla, niin voi päättää, että tehdään pyhät kehät ja hiljaisuudessa vaikka varttitunti. Sen jälkeen, jos haluaa, voi sitten toisille vähän avata, että mitä siinä tehdessä kehkeytyi, mitä ajatuksia ja tuntoja herätti se, mitä luomakunta antoi. Ajattelen, että
meissä elää tämmöinen kehän kaipuu. Ehkä se on vertauskuva sellaisesta kokonaisemmasta maailman ymmärryksestä ja myös kristinuskon tulkinnasta. Ei niin vaan suoraviivaista kehitystä ja edistystä, vaan jotain kokonaisempaa. Ja luontohengellisyys liittyy nyt siihen hyvin vahvasti. Luonto pitää meitä koossa, luonto antaa suhteellisuuden tajua. Luomakunta itse hoitaa meitä, välittää Jumalan armoa. Ajattelen, että meillä on lupa ajatella, että tämä on osa kristillisen hengellisyyden ydintä. Ja tuoda tätä ulottuvuutta yhä vahvemmin myös meidän pyhiinvaellustoimintaan. Koko pyhiinvaellus on tietysti olemukseltaan riitti. Ja onkohan se Hannu-Pekka Björkman, joka on sanonut, että pyhiinvaelluksen muotohan on oikeastaan syklinen. On lähtö matkalle ja on paluu kotiin. Ja kaikki tämä tähtää muutokseen. Se on syvä muutoksen matka. Ja kutsu myös ekologiseen mielenmuutokseen. Se ei ole helppoa, mutta pyhiinvaellus voi olla hieno mahdollisuus myös näitä asioita pohdiskella. No, tämä Pyhän Kehän tekeminen löytyy muun muassa minun kirjastani, viimeisimmästä kirjastani Metsämaja, luontomietiskely ja maankielellä. Ja tästä löytyy monia muitakin aika arkisiakin näkökulmia, että mitä voisi olla pienet riitit, pieni yksinkertainen metsämaja luonnon keskellä, jotka kuitenkin voi meitä auttaa aina askeleen kerrallaan kohti sitä ekologista mielenmuutosta. Pyhiinvaelluksella voi olla jo valmiiksi aika paljon sellaisia rituaalisia elementtejä, vaikkapa pitkän pyhiinvaelluspäivän jälkeen saunominen, uiminen, ihania riittejä, lumoavia riittejä. Tai sitten jotain tosi pienimuotoista, vaikkapa kaupunkipyhiinvaelluksen keskellä. Voi tehdä Pyhän Kehään tai sitten pysähtyä vaan katselemaan vaikka jotain merelle aukeavaa maisemaa tai jotain pientä yksityiskohtaa. Pysähtyminen on lumoutumisen ensivaihe. Tietenkin se riitti voi olla ehtoollinen luomakunnan keskellä. Se voi olla tosi voimallinen tapa viettää yhdessä pyhää ehtoollista. Kannustan siihen. Luontohengellisyydessä mä näen, että meidän kirkossa ja yhteiskunnassa on jotenkin aivan konkreettisesti tuolta ruohonjuuritasolta nousemassa jotain ihan tosi merkityksellistä meidän uskon tulkintaan. Sellaista, joka johdattelee meitä poispäin tosi voimakkaasta ihmiskeskeisyydestä. Luomakunta on meidän pyhiinvaellusohjaaja myös ja ensisijaisesti. Luoja, kolmiyhteinen Jumala luomakunnassaan. Siihen, että kolmiyhteinen Jumala on läsnä kaikessa luodussaan, pohjautuu myös kristillinen näkemys siitä, että luomakunta on pyhä. Ja tämä on ehkä se tärkein maailmankatsomuksellinen käänne, jota me tarvitaan, koska pyhyyden tajun mukana tulee tietty rajan taju siinä, miten ihminen voi hyödyntää luomakuntaa. Tulee kohtuuden taju, tietty koskemattomuus luomakunnalle. On upeaa, että myös kristillinen hengellisyys ja teologia sisältää ajatuksen luonnon pyhyydestä. Ehkä tarkennan vielä niin, että se on vähän eri tavalla kuin on panteismi, eli ajatus, että luonto on jumaluus. Kristinuskossa voi käyttää tämmöistä sivistyssanaa kuin panenteismi, joka tarkoittaa, että Jumala on hyvin intiimisti läsnä kaikessa luodussaan, mutta samalla myös sen tuolla puolen jotain vielä ihmeellisempää, käsittämättömämpää. Tämä on yhtä aikaa tämän ja tuon puoleinen Jumalakäsitys. Ja itse asiassa
Martti Lutherkin, hänen ajattelunsa kuului tämä sama painotus yhtenä juonteena, että hänen kerrotaan sanoneen ja kirjoittaneen, että Jumala on läsnä jokaisessa pienimmässäkin puun lehdessä. Näin se saadaan ajatella, ja jos me otetaan se vakavasti, että mitä tarkoittaa, että luomakunta on pyhä, että metsä on pyhä, jokainen eläin on pyhä, maa itsessään on pyhä, niin mitä siitä käytännössä seuraa meidän elämässä ja meidän yhteiskunnassa? Sitäkin voi pyhiinvaelluksella pohdiskella. Mä itse olen hakenut ajatteluuni inspiraatiota paitsi kristillisestä syvähengellisyydestä eli mystiikasta, niin myös meidän suomalaisten kotoperäisestä viisaudesta, eli se mikä meidän kulttuurissa on Itämeren suomalaista, hyvin vanhaa. Ajattelen, että ne painotukset on todella ajankohtaisia. Ensimmäiseksi nyt mainittakoon vaikka kohtuullisuus. Me tarvitaan luonnosta edelleen elämisemme perustarpeet, mutta meidän on aika kohtuullistaa sitä, mitä luonnolta pyydetään. Ja käyttää se tarkkaan hyväksi ja muista kiittää. Toisaalta näitä vanhoja kotoperäisiä ihanteita on myös tasapainon tavoittelu eikä jatkuva rajaton kasvu. Syklisyyden eli kehämäisyyden eli suurten luonnon kiertojen ymmärrys ja arvostus. Ja läheinen sukulaisuussuhdetta muistuttava rakkaus eläimiin. Esimerkiksi tällaisia. Pyhiinvaellus voi toimia kohtuuden kantajana. Tästä on myös Anna-Stiina Papinaho kirjoittanut kauniisti siinä pyhiinvaelluskirjassa Valoaskeleillani. Itse tätä kohtuuden kulttuuria rakennan myös kansalaistoimijana Kohtuusvaarassa liikkeessä, joka on tämmöinen uskonnollisesti ja poliittisesti sitoutumaton kansalaisverkosto. Ja ajattelen, että jotenkin mulla on niin tämmöinen mietiskelevä hiljaisen rukouksen hengellisyys liittyy tiivisti yhteen sitten tällaisen yhteiskunnallisenkin toiminnan kanssa. Tämä on oikeastaan tyypillistä kristilliselle hengellisyydelle sen kaikissa muodoissa, että rukous, hiljaisuus ja toiminta kietoutuvat yhteen. Jokainen voi etsiä niissä molemmissa omaa tapaansa. Mutta kohtuullisuus merkitsee vapautta. Että se on niin kuin myönteisen kautta muutoksen tekoa, vapautta kulutusriippuvuuksista. Kohtuullisuus liittyy myös armollisuuden ajatuksiin. Se on myös kohtuullisuutta omaa itseä ja toisia kohtaan, niin kuin Anna-Stiina kirjoitti. Tässä kun ollaan Höytiäisen rannalla ja tuohon suuntaan voi kulkea kilometrikaupalla ihanien rantametsien läpi, niin mulle se kohtuullisuus tarkoitti viime syksynä myös sellaista käytännöllistä osallistumista kamppailuun lähimetsän puolesta. Kun noita metsiä oli suunnitelmat käsitellä niitä aivan liian rajusti. Yhdessä monien muiden ihmisten kanssa nostettiin siitä äläkkä ja neuvoteltiin ja sitten niitä suunnitelmia kohtuullistettiinkin. Se oli aika raskasta, mutta kyllä se kuitenkin kannatti. No niin, tällaisia näkökulmia luontohengellisyydestä ja pyhiinvaelluksesta. Ehkä vielä haluaisin yhden asian mainita tästä maan kielestä. Että kun pyhiinvaelluksiin liittyy rukoushetkiä ja muita messuja ja tällaisia, niin on aika upeaa itse asiassa etsiä esimerkiksi Jumala-mielikuviksi sellaisia aika rikkaan monipuolisia kuvia, myös luonnosta ammentavia. Suomen kielikinhän tietysti ammentaa luonnosta jo itsessään ja voi vaikka runoilijalta, kuten esimerkiksi Anna-Maija Raittilalta, ottaa virikkeitä. Hänellähän Jumala on muun muassa kaikkein matalin. Henki toimii matalalla varpujen tasolla. Tai Jumala on hänelle hellyyden meri. Tällaisia esimerkkejä voisi mainita. Mulla on tässä
repussa pari kirjaa. Anna-Maija Raittilan viimeiseksi jäänyt runokokoelma Paratiisini puut on mulle itselleen hyvin tärkeä inspiraation lähde. No, moni tuntee kelttiläistä kristillisyyttä, joka tulee monessa suhteessa lähelle myös meidän kotoperäistä. Vinkkaan vaikka tämän Liisa Seppäsen toimittaman Maa jalkojeni alla, vanhoja kelttirukouksia suomennettuna. Ja Kati Pirttimaan kaikki teokset on myös upeita. Tässä mulla on Jumalan omaa maailmaa varten. Myös liturgian kieltä on siinä ihanasti uudistettu. Ja sitten, jos joku intoutuu lueskelemaan tai haluaa tietää enemmän tästä kotoperäisestä luontohengellisyydestä ja sen teologisista ja hengellisistä perusteista, niin voi etsiä kirjastosta Minun metsän teologian tai sitten tämän mainitun teoksen Suuren järven syvä hengitys, luontosuhde ja kokonainen mieli. Myöskin Jumalan palveluksiin on ihania sanotuksia olemassa, kelttimessuja. Netissä on juurimessu. Tuo Suurijärvi-kirja antaa sinne vähän osviittaa, mistä on kyse. Koko kirkkovuotta voi joka ikistä pyhää tai vaikka joka ikistä sunnuntaita voi lähestyä luontohengellisyyden näkökulmasta. Voisiko lumoutuminen olla se väylä siihen ekologiseen mielenmuutokseen? Lumoutuminen vie meitä kohti pyhää. Se herättää hymyn huulille ja herättää kiitollisuutta, mutta se antaa tilaa myös surulle. Ja kaiken kaikkiaan sille, että aletaan nähdä maailma vähän toisin ja saadaan siitä voimaa elää vähän toisin, askeltaa pyhiinvaelluksellamme eteenpäin. Kauneus hoitaa meitä. Tässä Metsämaja-kirjassa on myös pieni pyhiinvaellus lähteelle, jota toteutin, kun olin Enonkosken luostariyhteisön retriittipappina, niin usein kuljimme kylän lähteelle hiljaisuudessa ja joimme sitä vettä kiitollisina. Ja haluaisin tähän lopuksi lukea tästä Anna-Maija Raittilan pienen rukouksen lähteen äärellä. Ylistämme sinua, ylösnoussut Kristus, pohjavirtamme, elämämme lähde, joka olet läsnä kaikessa, mikä ikinä meitä virkistää, mikä elvyttää meidät totuuden ja toivon puolelle, mikä puhkaisee meissä liikkeelle intohimon ja ilon vedet. Kiitos, että muutut meissä janoksi silloin, kun me tyytyisimme itse kaivamiimme kaivoihin. Aamen ja hei hei.